Roopekosteinen, tultiin tänne vähän noita pesäpalloja suojaan. Sua ei niinkään pesäpalloilijana tunneta, vaan saliharjoittelijana, niin pitääkö paikkansa, että maastaveto ei kuitenkaan kuulu repertuaariin? Joo, sitä tulee vähän vähemmän tehtyä. Että mun mielestä on parempiakin liikkeitä, niin kun tykkään niitä sitten tehdä. Esimerkiksi kyykky ja penkki. Niin, täällä kysyttiinkin, että paljonko sieltä penkistä oikein nousee nykyisin? No 140 on joskus tullut, mutta nykyään ei enää niin paljon kuin sen verran hoikassa kunnossa. Aivan. No entäs sitten, tuleeko maaleja yhtä paljon tulevalla kaudella vai mitä uskallat luvata? No ei ihan 140, mutta koitetaan nyt enemmän saada kuin viime kaudella ainakin. Niin, se on ihan hyvä tavoite siinä. Tähän väliin täällä haluaa Antto Heino tietää, että tuleeko juusto kinkun päälle vai alle? Kyllä se juusto menee kinkun alle. Millä perusteella? En tiedä, niin mä oon aina tehnyt ja en ole sitä muuttanut. No, palataan vähän asialinjalle. Täällä kysytään, että kenen kanssa yhteispeli on sun mielestä Tammussa sulla sujunut tässä parhaiten näiden vuosien aikana? No, Toni Toijalan kanssa viime kaudella meni hyvin ja sitten myös Topias Järvelän kanssa on yhteispeli aina sujunut. Että ne ehkä päällimmäisenä. Niin, siellä kolmosen nousukaudella kyllä Topin kanssa tuli aikamoinen määrä tehtyä niitä maaleja yhdessä. Joo, kyllä siinä tuli syöteltyä ja molemmin puolin toisille maaleja ja yhteispeli kyllä sujui hyvin. Täällä juniorit haluaa tietää, että montako hattutemppua olet tehnyt. Ilmeisesti koko uran aikaa kysytään. Tuleeko semmoinen luku apteekin hyllyltä? Nyt pisti pahan. Olisiko joku 10 mahdollisesti jossain siellä lähellä? Paljonko niistä on miesten sarjoissa? Ehkä 3 tai varmaan jotain semmoista. Joku taisi olla Tammussakin. Kuinka kauan sä oot muuten pelannut jalkapalloa? Miten nuorena sä aloitit? Junnut haluaa senkin tietää. Mä aloitin muistaakseni 6-vuotiaana Ilveksen kaupunginosa joukkueessa. Eli mitä siitä on? Reilu 20 vuotta. Joo. No, jos kysyttäisiin Junnulta, niin tiedetään, että kuka on lempipelaaja, mutta kuka se on Roopen lempipelaaja Tammussa? Tammussa? Kenes mä nyt heittäisin? Erik Bullock. Eki on kyllä kova. Sitten halutaan tietää sun pilkkumaalisaldoista. Tammussakin niitä jokunen tehty. Heitäs joku luku, monta voisi olla uran aikana. Jaa, pilkkuja tehty vai? Aikaisemmin ennen Tammun uraa niin ei tullut hirveästi vedeltyä. Et niitä on enemmän Tammun paidassa tullut. Et olisiko se joku 20-30? Aivan. No sitten täällä kysytään vielä vähän laajemmin idolia. Tässä kyllä sanotaan, että täytyykö sanoa olla jalkapallon piiristä, että mitäs Roope heittää? No jos jalkapallosta heitetään, niin kyllä Cristiano Ronaldo on aina ollut suosikki, että se. Entäs sitten, mikä on lempiseurajoukkue Euroopan kentillä? Tamua ei saa tässä kuitenkaan vastata. No Real Madrid on aina ollut ja on jatkossakin. Joo. Sitten täällä kysytään vielä sinikaartista. Täällä on tällainen modernilla nuorisokielellä MP-sinikaarti. Sinikaarti, no Suomen paras kannattajajoukko ja aina on hyvä meininki peleissä. Että ihan täyskymppi. Joo, kiitos Roope. Kiitos.